morjesta ja tervetuloa Hautajärvelle eli karhunkierroksen alkupäähän. Nyt ollaan reissussa meikäläisen vaimon kanssa. Henna ei ole ennen käynyt vaeltamassa yhden yön reissuja ainoastaan. Ja nyt olisi tarkoitus suorittaa karhunkierros 3 yön taktiikalla ja näyttää Hennalle vähän Suomen hienoimpia maisemia. Nyt on elokuun ensimmäinen kokonainen viikko. Koulut alkaa tällä viikolla, mutta täällä on silti aika paljon porukkaa, mutta eiköhän me mahduta mukaan. Ei muuta kuin let's go! Ei ole paljon enää jäljellä. Päästiin tänne kansallispuiston puolelle ja maisema heti parani. Tuo alkuhan on vähän tuommoista, sanotaan niin, talousmetsää. Mutta tästä eteenpäin sitten on ihan jylhää kansallispuistoa. Ja tämmöistä niin kuin meikäläisille tuttua Kuusamo-maisemaa. Mulla on tästä paikasta hyviä muistoja. Mä olin tässä yötä, mitäs siitä on 3 vuotta sitten, kun mä viimeksi menin tämän koko karhun kierroksen. Silloin en vielä kuvailu videoita, niin siitä ei mitään videoa siltä reissulta ole. Tuolla kasvaa tämmönen koivu tuolta. Se on kasvanut vähän siitä, kun mä viimeksi kävin. Kello ei ole vielä 3:00, niin mennään ainakin tuohon Savilammille. Ja siinä on se kanjonin kierros, tai se Oulangan kanjoni siinä Savilammen vieressä. Niin se olisi ainakin kiva käydä vielä matkan varrella bongaamassa. Niin katsotaan, kuinka pitkälle tänään vielä jaksa. Ääni, jos tää veden virtaus, niin tulee sinne. Me jatketaan matkaa tänne sademetsän siimekseen. Ei mennä nyt tonne Vasaojalle. Mä en oo itse siellä koskaan käynyt, mutta jätetään se taas väliin. Onhan täällä kiipeämistä ja aina kun harmittelee, että ei vitsi ylämäki, niin aina löytyy joku hieno maisema sieltä mäen päältä. Kannattaa kiivetä. Ei tehdä semmoista selfien ottaja putos kalliolta tyyppistä videoa. Joo. Kävikään tässä niin, että mä pakkasin tuolle vaimolle vähän liian vähän noita yhteisiä kamoja. Saattaa olla, että huomenna sieltä rinkasta löytyy jotain, mitä siellä ei vielä tänään ollut. Tää on jo tämmönen kunnon riippusilta. Tässä näkyy just toi kämppä tuo. Tai tupa, mikä se nyt on. Se on vähän tämmöstä pusikkoista toi
leiripaikkakin, niin me jatketaan kyllä eteenpäin. Meidän koira ei olisi ikipäivänä uskaltanut mennä tästä. Onkin yksi syy, miksei sitten lopulta mittytty ottaa sitä mukaan tänne. Mutta ihmiset just uskaltaa. Vähän kun tuosta poikkee riippusillan jälkeen, niin tulee viitta tänne näköalapaikalle. Meillä oli rinkat piilotettuna tähän polun parteen, ei niitä kannata sinne näköalapaikalle vie. Nyt pikku välipala nassuu ja sitten jatketaan kohti taivalköngästä ja mennään sinne yöksi. Tästä on vielä joku 4 kilsaa, että jonkin aikaa joutuu vielä vaeltaan. Oltiin me muka Lapissa. Tähän asti ollaan oltu Lapissa, nyt tultiin tänne etelään. Niin, etelään kärpästen kanssa. Täällä nyt ollaan taivalkeenkään telttailualueella. Tässä ei ole ketään muuta kuin me. Tässä olisi muuten oikein hyvä telttapaikka, mutta vesi tarvitaan. Se juokseva vesi on tuolla. Kyllähän täältä aina vettä löytyy. Piti tulla vaan tähän tuvalle. Tämmöset helvetinmoiset riappuset kävellä alas ja käydä tuota tuvan takaa. Vähän ennen koskee ottamassa veden. Pikkasen ehkä pitkä vedenhakumatka, mutta illalla hakeen kaikki purnukat ja kattilat täyteen vettä, niin sillä pärjää aamu. Tämä on varmaan ihan hyvä telttapaikka, kun sitten löytyy jo valmiiksi kiila just siitä kohtaa, mihin meidän toi ensimmäinen kiila pitäisi lyödä. Pistetään kiilapussiin varalle. Pitkä päivä oli tähänkin mennessä, niin nyt tarvii jotain pientä hyvää. Katsotaan, onko meidän sipsipussista mitään enää jäljellä. On, täällähän on kaikki. Mä olisin luullut, että taisi sellaista korppujauhoa. Vastaan kuoruttaa. Nää säilyy kyllä ihan yllättävän hyvin. Jos sen istu siihen päälle, niin kuin joskus on tullut tehdä. Nyt meillä on iltapalaksi. Meillä on pastaa kermakastikkeessa ja pistetään kaupasta ostettuja kuivattuja tatteja. Ne on aika isoja näitä tatteja. Nää näyttäisi olevan aika hyvin jo ennallistuneita, niin mä rupean ton pastan keittelyyn. Ensimmäinen satsi syöty, miltä maistuu? Ihan hyvä. Okay. Kyllähän tässä jo maistuukin, kun on koko päivän ollut liikkeellä. Meidän maisemaravintolassa on myös juomapuoli kunnossa. Pitää nyt nokialaisille näyttää vähän Oulanka-jokea ja karhunkierrosta. Niin otin tämmösen India Pale -laagerin mukaan. Näkyykö se? Ei näitä kauhean montaa jaksa kantaa mukana, mutta tän yhden jaksaa aina. Onneksi meidän perheessä ainoastaan yksi juo olutta, niin ei tarvitse jakaa tätä yhtä. Kyllä, nokialaiset ne osaa, maistuu. Niin ja
kaupalliset yhteistyöt ja muut liirumlaarum. Oli ehkä äkkiseltään vähän turhankin painava rinkka. Nyt ei ole kauheasti kevennelty kamoja ollenkaan. Ja pitkästä aikaa lähdin myös ihan oikeissa vaelluskengissä ja nekin aika raskaat, niin sekin tuntuu, että on jalat aika väsyneet. Ei ollut, mä huomasin, että mun vaelluslenkkarit on sen verran vanhat, että ei uskalla ottaa noin ison kuorman kanssa sitten lenkkareita. Niin mä lähdin sitten varmuuden vuosi noilla järeimmillä kengillä. Jos on hyviä ehdotuksia, mitkä olisi hyvät sen sitten polkujuoksukengät, ne vois käyttää vaellukseen, niin pistä vaikka kommenttia alle, niin saattaa olla, että käyn semmoiset nappaamassa. Melkoinen hulina tässä vielä tällään 10 aikaan illalla. Tässä joku tämmönen kouluryhmä. Ja ne tuli aika myöhään, niin vielä tekevät tuossa ruokaa, mutta eiköhän tää tästä rauhoitu kohta. Jos koittaa ottaa huomenna semmoisen pikkasen aikaisemman herätyksen tänään, niin pääsin liikkeelle pikkasen aikaisemmin. Nyt lähdettiin 10:00, kun se bussi tuli. Huomenna on pikkasen pidempi päivä ainakin suunnitelmien mukaan, niin ei tarvitse sitten kiirehtiä. Ei muuta kuin hyvät työt kaikille ja huomenna jatketaan. Moro. Sitten alkaa taas taivalkönkältä eteenpäin. Tänään on varmaan reitin hienoimmat maisemat, ainakin mun mielestä. Ja alkaa heti tosta tuvan jälkeen pari riippusiltaa, niin ne on aina hienoja. Niitä ei oo etelän mettissä. Eiköhän lähetä taas liikenteeseen. Tässä onkin jo vähän tämmöstä Indiana Jones-meininkiä. Näkyy aika mukavasti tästä riippusillalta. Tuo kukkulan päällä on se leirintäalue tai telttailualue. Sieltä sitten näkee tänne riippusillallekin. Tällä pätkällä on ollut paljon tämmöistä ihan unelmapolkua. Tosi helppo kulkusta ja näkyy pitkälle täällä mäntymettässä tämmöistä hienoa maisemaa. Kohta ollaan siinä Oulangan luontokeskuksella, niin minä katsoin, jos siitä saisi lämmintä ruokaa lounaan. Ei jaksa aina itse keitellä. Kun on tämmönen mahdollisuus, niin miksi ei käyttää?
saa mennä kuulemma liian lähelle. Nyt tuosta Kiutakenkältä alkaa nämä mun mielestä tämän reitin hienoimmat maisemat. Eli toi Oulankajoki virtaa tuo niin kuin vähän alempana ja tämä reitti mukailee hyvin pitkälti sitä Oulankajokea. Mullahan on se yksi video, kun tästä Kiutakenkältä melotaan tuonne Kitkajoen mutkaan ja sieltä tullaan sitten valtaan takaisin. Tätä pätkää mä oon vetänyt useamminkin ja monella eri tavalla. Tää on joka kerta niin hieno ja jotenkin säväyttää aina. Tää Ansakämppä on mun ihan ehdoton lemppari leiripaikka täällä, mutta kello on nyt vasta mitä, vähän vajaa 4, niin ei kyllä voi jäädä tähän yöksi, mutta mennään. Pitää pikku huilitauko tuo. Tullaan vähän alas taas tuolta Törmältä. Itse toi tupa tai kämppä on tuossa vähän syrjemmällä, mutta sitten se rannassa on tää maailman hienoin leiripaikka. Mä oon ollut tässä 2 kertaa aikaisemminkin. Tässä on tämmönen mukava törmä, mistä näkee sitten tonne joelle. Ja tämä halusin Hennalle näyttää, vaikka me ei nyt yöksi tähän jäädäkään. Niin pidetään pikku breikki tässä ja katsellaan näitä meikäläisille tärkeitä maisemia. Tänään on ollut ihan sika lämmin, varsinainen helle. Kun on ollut niin lämmin, niin pitää juoda paljon, mutta sit taas kun tekee tuolla veden suodattimella, niin siinä on aina oma hommansa, niin pitää niinku vähän pakottaa itsensä juomaan. Ja nyt kun on taas vettä ja pikku huilit vedetty, niin viimeinen leki tänään kohteena Jussin kämppä. Tää on aika lailla se maisema, mitä aina tuun tänne kattoo. Eikö se oo hieno? Aika komea. Ansakämpöltä Jussin kämpölle on aikamoista korpivaellusta. Ne joenrantamaisemat jää aika nopeasti taakse ja siirrytään sitten tänne enemmän mettä. Se matkalla on tää Kulmakkopuro, missä on tommonen epäonnistuneen tukinuiton jotain jäänteitä. Se on aina jotenkin hauska tossa toi puro, mikä on täynnä noita tukkeja. Niin, se olisi puoliväli. Niinpä. Hyvin ollaan päästy. Täällä Kuusamossa porotkin käyttää pitkospuita. Päästiin kun päästiinkin tähän Jussin kämpälle ja asetutaan taloksi. Tsemppisipsit on syöty. Alkoi olla vähän mies chipissä. Niin pienen paussin jälkeen nyt ruvetaan pystyttämään telttaa. Ja teltta on pystyssä, joten tarvehierarkian seuraava vaihe, ruoka. Italialaista tällä kertaa. Italian pata soijarouheella. Ei voisi olla yksinkertaisempi. Meillä on tämmönen makumatka Italiaan, kun eilenkin oli pastaa. Niin joo, eilenkin oli pastaa, niin nyt jatketaan. Pizzaa huomenna. Hetki pizzaa huudetaan tuolta. Mutta täytyy nyt katsoa. On yksi ässä hihassa, voi olla, että saadaan pizza, jos oikein halutaan. Tää sanoi, että 4 annosta, ehkä tää justiis riittää mennä 2. Toisella on mätsäävät tuulipuut, meillä on mätsäävät titaanilusikat. Mm.
Ei ole kaikilla. Koska molemmat on suuri. Niin. Ei sitä tarvitse sanoa. Kyllä toi Henna sen verran vakuuttavasti puhui ton uimisen puolesta, että kai mäkin mee. En mä mitään pyyhettä on mukana, mutta Henna kuivasi teepaitaa ja mä ajattelin, että meillä on vielä tää teltan kuivaus vetteksi käyttämättä, niin tällähän kuivaa tosi hyvin. Kahluukengät olisi ehkä ollut ihan, ihan virkistävä olo tuli. Joo, olipas päivä taas tänään. Aika paljon oli kulkemista ja vähän tuntuu kyllä kropassa, mutta nähtiin hienoja maisemia ja Henna on jaksanut tosi hyvin. Mä oon vähän yllättynyt. Siitä on ehkä vähän tuossa kuoriutunut semmoinen suorituskeskeinen vaelta ja vähän niin kuin mitä mäkin olin ensi alkuun, että kiinnostaa, että kuinka pitkälle mennään ja mihin päästään yhden päivän aikana, mutta ollaan me keritty tuossa katteleen maisemia ja kuvailemaan ja pitää sillä lailla lomaakin vähän. Huomenna sitten aika lailla yhtä pitkä päivä mitä tänään oli, mutta päädytään ja sitten sinne Porontimajoelle. Mennään tuohon Kitkajoen varteen huomenna ja nähdään sitäkin kaikkea hienoa. Mutta hei, sitä ennen pikku tiirsät, eli ei muuta kuin hyvät työt kaikille. Huomenta vaan kaikille. Tässä on aamu lähtenyt hyvin käyntiin. Meidän teltta oli tosiaan tuosta tuvalta jonkin matkaan tuonne pusikkoon. Siellä on enemmän noita telttapaikkoja. Mutta aamulla kun mä menin tuohon tuvalle, niin siellä oli jo täys meihemi päällä. Mä luulin, että me herättiin ajoissa, mutta siellä jengi veti jo rinkkaa selkä. Että, ihan hyvä, että oltiin tuolla vähän sivummalla. Aika vaihtelevaa maasto on ollut tässä tänään. Pikkasen erilaista metsää ja välillä menty suonkin yli pitkospuille. Nyt lähtee laskeutumaan tuonne Kitkajokeen päin täältä. Mutta itse asiassa näkyykin jo vähän ihan tuosta puiden lomasta tuota jokea. Sanoin, että on hieno, eiks niin? Joo. Se tuli vähän yllättäen tosta hyvin. Jos ei tuu tänne vähän tänne pidemmälle, niin sit sitä ei näy juuri ollenkaan. Tuossa on toi Vännään mutka. Tuolla on laavu ja näin. Ja se ite reitti menee sitten laavun ohi. Kannattaa siitä vähän poiketa tänne kattoon. Tuonne ylös ei nyt saa valitettavasti mennä. Tänne valitettavasti ja valitettavasti. Nyt on rauhoitusaika. Tämä on siitä hauska kohta, että viimeis kun mä olin tässä pari vuotta sitten, aika lailla samoihin, no ei kun itse se oli syyskuun puolella kuitenkin, niin silloin mä nauhoittelin tässä pikkasen ehkä etupeltoon, mutta nauhoittelin kiitokset tuhannesta tilaajasta YouTubessa. Ja nyt meitä on jo 4000 tilaajaa kanavalla, eli suuri kiitos kaikille, jotka olette tilannut kanavaa, ja jos et ole vielä tilannut, niin
pistä tällaista alta kanava seurantaa, mutta tosi mahtavaa, että olette mukana ollut ja teitä on tullut näin lyhyessä ajassa näin paljon. Eli hatun nosto ja suuri kiitos vielä kaikille tästä kanavan tilaamisesta ja terveiset täältä meikäläiselle merkittävästä paikasta. Tää tupehomma vähän tämmöstä, että välillä joutuu ottamaan. Toi Kitkajokipätkä on kiva, kun siinä mennään ihan tota joen pienarta pitkin ja välillä sillä, että jos astut sivuun, niin toinen jalka ui joessa. Mutta sitten se tarkoittaa myös sitä, että jossain vaiheessa tarvii kiivetä takaisin ylös ja nyt alkaa taas ylämäkiosuus. Onko tuolla huippu häämättää vai ei? Tänä. Tuolla oltiin ihan justiin. Kova nousu. Ja täällä on jotenkin hieno taas kulkea täällä ylhäällä. Huiden latvojen tasalla tai vähän ylempänäkin. Siinä on aina oma fiiliksensä. Aletaan lähestyä tuota pientä karhunkierrosta, niin järkeiltiin, että jos halutaan syödä sillain niin kuin vähän edes rauhassa omissa oloissa, niin syödään täällä vielä kun ollaan pois niin sanotusti ihmisten ilmoilta. Kohta mennään tonne, missä tulee kaikkia reippaita ja puhtaalta haisevia ihmisiä vastaan. Katsotaan mitä ne tykkää meidän ominaistuoksusta. Siinä se jyrä jää. Montako niitä oli? Sä laskit. 161. 161. Tuntui ainakin 261. Pieni karhun kierros oli suhteellisen helppoa maastoa, mutta sen jälkeen on vielä helpottunut. Eli tää on tämmöstä, ei ole niin paljon korkeuseroa, niin tässä pääsee kulkea aika hyvin. Ehkä ihan hyväkin, että matka taittuu nopeasti. Ei täällä talousmetsässä oikein jaksa viettää aikaa. Kyllä alkaa janottaa. Tekis meillä jotain kylmää makeita. Huhhuh. Onko jano? No ei, mutta voisihan sitä juoda. Okei, mennään katsoa. Tällään käy, jos tuntee kuusamolaisia eräoppaita, niin voi saada täyden palvelun karhunkierros
systeemit. Täällä on vähän jäätelöä. Kelpaako? Kyllä. Ja, no sitten on jättistä. Kumpi onpi parempi? No vaikka Daimi kuule. Saanko mä jäätä? Sä saat sitten sen, mikä jää. Ja sitten täällä on tilattu myös Jaffa. No niin. Sulla, ole hyvä. Ihana. Tää on kyllä maistuu ja varmasti. Sitten... Joo, ei täällä ole mitään vaellusta. Chin chin. Kyllä maistuu hyvältä. No, en mä nyt tämmöstä maistanutkaan. Taisi se ylläri onnistua ja jätskikin maistuu. Mä säästän ton oman janojuoman tonne leiriin. Tuli yhtäkkiä tuli tuo tällainen pimeä, mikä vähän kielisi siitä, että kohta tulee pettä. Koitetaan mennä reippaasti taas. Nyt jaksaa, kun on syönyt jätskit. Kas näin ollaan tässä Porontimajoella. Pidetään sadetta, koska tuossa yhtäkkiä sitten jätskin syömisen jälkeen taivas repesi ihan täysin. Joutui kaivaa sadetakin esiin ja no, toiset kaivo sateenvarjon esiin. Mä oon pitänyt Instagramissa tehnyt sen siellä lyhyt videoita, missä mulla oli parhaat vaellusvarusteet ja muun muassa sadehame on niistä yksi, mutta Henna varmaan tekee semmoisen IG-video on sitten, missä on niin. Sateen varjo. Kuiva kuin sisältä tulleen. Niin. Ehkä munkin tarvii sitten ottaa sateen varjojen kerralla mukaan. Tää on tämmönen, tossa on tommonen tulipaikka ja sitten täällä tossa menee toi jokki ja sitten on tommonen kaksiosainen autiotupa tai siinä on niinku kaksi puolta tossa autiotuvassa. Me ollaan vielä tässä laavu, me ollaan tässä laavussa. Me jätettiin kamat tähän laavulle, kun tähän on niinku helppo sitten levitellä kamoja vähän jopa kuivumaan. Mutta kun Henna on tuo jossain, niin... Vähän lämmikettä tähän väliin. Aika kivasti mennyt, että tää oli ensimmäinen kohta, kun sato vettä ollenkaan. Ei nyt oikein niin kuin tässä vaiheessa enää haittaa. Koitetaan tänään ruuaksi tämmöstä uutta kasviskuskus pata-aines. Tätä ruokaa nyt on otettu 40 minuuttia, eikö se oikein ehkä vieläkään taida olla ihan täysin kypsää, no. Mutta nyt syödään, aivan sama. Ihan hyvähän tää olisi, jos taas kypsää. Mä huutelen sen alas tällä viivin tuomalla juomalla. Mutta brändiä mä en teille näytä, koska se on väärää brändiä. No ei tää nyt yhtä hyvä oo kuin nokialainen, mutta melkein. Kiitos vielä Viivi yllätyksestä meidän. Melkeinpä muutaman tunnin sisään valoisi hetki tässä vähän ennen auringonlaskua. Tänään on ollut sen verran pilvistä, että vähän tässä illalla, että nyt on valosampaa kuin pitkään aikaan tänne. Kuosittauduttiin ihan hyvin tuossa laavulla ja nyt sitten koitetaan mennä aikaisin nukkuun, mutta se on myöhäistä nyt. Sillä huomenna pikkasen aikaisempi herätys kuin tänään, niin koitetaan päästä sitten mahdollisimman nopeasti tonne noiden nousujen juurelle, koska siinä menee kuitenkin aikaa sitten. Meillä on hyvä pläni aamua varten ja sitä lähdetään sitten unien jälkeen toteuttaa. Ei muuta kuin hyvää yötä kaikille. Morjens!
Huomenta, huomenta, ja kuten kuvasta näkyy, niin ollaan jo polun päällä. Otetaan edetä tonne Rukalle sillä reippaasti, että kerkiää tänään ja aloittaa ton ajomatkan kotiin. Taitaa olla päivän helpot kilometrit takana. Alkaa tää ensimmäinen nousu Kumpuvaaralle. Tää on vielä vähän tämmöstä loivempaa, mutta sitten tulee nousu ja laskua sen jälkeen. Aakeeta laakeeta. Toi on meidän matkan varre. Tuolla on niinku linnuntietä aika lähellä. Mutta me ei mennä linnuntietä ja vähän on tätä ylä-alamäkeä. Minä ensin huiputtaan toi konttain. Sieltä on hienot maisemat. Tuolla on kaukana siintää ja Ruka. Sitten Valtavaara seuraavaksi. Ylämäkeä on tässäkin. Tässä jäykissä kengissä noin alamäet on melkein pahempia, kun ei oikein mitään vaimennusta. Ylämäkeä nyt vaan tunkkaa. Tässä ei vaadita kuin reittä. No sitähän löytyy. Konttainen. Äsken helppo, että taisi pelkkää nousua, mutta kun täällä on nousu, lasku. Välillä nämä laskutkin vaatii jotain köyden täällä aluksi. Valtavaaran jälkeen sitten on jäljellä enää tää Rukatunturin erämaa, missä väistellään hiihtohissejä ja maastopyöräilijöitä, mutta vähän tulee vielä nousemista tähän loppuun, joten let's go. Eli varmaan joku musta rinne, mitä hän kavuttiin. Meneeköhän tää kovin nousu ihan vaan piruilun vuoksi tässä tuolihissin alla. Rukan kylä näkyy ja tuolla ja nyt tullaan niinku tuolta tunturin toisesta puolen. Henna loi uudennen vaihteen silmään, kun deadline alkaa lähestyä, niin keritään pian 5 minuutin sisään tuohon portin. Ehkä se on vähän tuommoinen suorittajavaltainen. Jes, se oli siinä, karhun kierros. Oikein suuri kiitos, että oot jaksanut katsoa videon tänne saakka. Jos tykkäsit videosta, niin pistä peukkua. Ja jos oot käynyt karhun kierroksella ite vaeltamassa, niin pistä alle kommenttia ja kerro omia kokemuksia. Ja jos oot meinaat mennä, niin pistä sinne kysymyksiä, jos tulee mieleen.
oikein suuri kiitos myös Hennalle, että uskalsi lähteä mukaan. Oli todella reipas vaelluskaveri ja voisi lähteä Hennan kanssa kyllä enemmänkin. Toivottavasti se innostui nyt tästä kokemuksesta. Lisäksi kiitos Viiville, meidän kuriirille, joka toi herkut eilen illalla tienposkeen. Ja kiitos myös yhteistyökumppaneille tuonne Nokian suuntaan. Hyvä tehdä näitä videoita tässä hiihtohissin alla, mutta jos et vielä seuraa kanavaa, niin pistä kanava alta tilaukseen. Jos et vielä seuraa kanavaa Instagramissa, niin pistä Instagramissakin kanava seurantaa. Mulla ei oikeastaan muuta. Nyt vois mennä katsoa jotain syömistä ja vaihtaa kuivaa paitaa päälle. Nähdään taas seuraavalla reissulla. Moi moi!